Tässä vieressäni on Hyvinkään kaupunginjohtaja Raimo Lahti, joka samalla toimii Sankari-sporttileirien suojelijana meillä. Kuinka tärkeänä koet tämmöisten kesäleirien järjestämisen? No kiitos tietysti yleensäkin ihan kaupungin kannalta on todella tärkeää, että nuorilla ja lapsilla on niin mielekästä tekemistä. Erityisen tärkeää minun mielestäni on sellaisten lasten osalta, joilla ei ole aivan niin hyvät mahdollisuudet sieltä kodin puolesta järjestää mielekästä tekemistä, että heidän huomioon ottaminen, niin se on se tärkein asia. Minkälaisia leirimuistoja sulta löytyy itseltäsi kesäleirien osalta? No itse muistan aikanaan, mä olin tuolla, oli semmoinen, että oli pitkä matka, niin Tampereella käytiin suurkisoissa vuonna 1970 ja tietysti kaikkea muuta kivaa urheilua ja näin, mutta ensimmäisen kerran eläessäni näin litran limpsapullon, olin tottunut vaan pieniin ja sitten kun sen sai siitä hankittua ja juotua, niin silloin oli erinomaisen onnellinen olo. Ja loppuun vielä, minkälaiset kesäterveiset haluaisit kaikille lähettää? No joo, täällä nyt tänä perjantaipäivänä on erinomaisen kaunista ja toivon tietysti, että kesällä on kaunista ja että on kiva olla ulkona. Moni on saanut täällä lisäkipinää urheiluharrastukseen. Se on tosi hyvä, että urheillaan ja pidetään omasta kunnosta huolta. Vielä tärkeämpää on se, että olisi ystäviä, olisi kavereiden kanssa, kohtelisi heitä hyvin, ei kiusaisi, ei vanhempiaan, ei toisia kavereita, kunnioitaisi kaikkea ja ennen kaikkea, että jokainen nuori ja lapsi voisi oikein hyvin ja viettäisi mahdollisimman hauskan kesän. Kiitos.